Morjesta, moi vaan ja tervetuloa siis Canon PowerShot SX730HS unboxauksen pariin. Tää kamera, tämä Canonin PowerShot SX730 on erittäin hyvä. Ja kaikki mikä tästä löytyy, niin tässä on Wi-Fi ja NFC:tä, Bluetoothia 20,3 megapikselin kuvausta, 1080 pikseliä, 60 fps ja LCD-näyttöä ja erittäin mukavat ominaisuudet. Tämä Canonin paketti, minkä mä hain Salosta Kuvajärviseltä, niin tämä maksoi mulle 250 €. Jos mä olisin lähtenyt verkkokauppaa tätä hakemaan, niin se olisi maksanut 300 € ja mä en ehkä olisi saanut muistikorttia siinä samalla. Joten avataan paketti. Paketin avaus, niin tää on aika pienessä laatikossa, mutta täältä tulee ensimmäisenä ohjeita, vähän lappuja. Täällä on nyt varmaan tuli se ohjelappu itsessään, joo, turvaohje. Aloitusopas, niitä me ei sellainen tarvita. Mutta mitä tähän pakettiin kuuluu, niin on pussissa oleva laturi, laturiin kuuluva johto, ja rannehihna kameralle, ettei se vaan pääse putoamaan. Ja sitten itse luomus. Mulla on harmaa, tämmönen hopeaharmaa Canon PowerShot SX730, koska mustaa versiota ei löytynyt. Tää kamera, niin tästä siis tosiaan löytyy 40-kertainen zoomi, eli kun katsotaan, niin zoomia löytyy erittäin paljon. Ja tässä tosiaan on kääntyvä näyttö, että te näette myös, että nyt niin kuin millä mä kuvaan, joka helpottaa sillä tavalla, että mä voin tehdä nykyään ne mun eeppiset Q&A-videot, jos niitä tulee. Tässä on tosiaan automaattista tarkennusta, manuaalista tarkennusta, sitten on tää urheilua ja kaikkea muuta. Mä en ole tutustua tähän, mutta oikeasti tässä on erittäin hyvät ominaisuudet, mitä voi olla. Näköjään tämä pitää kummallista ääntä. Tämä on autolevelillä, hei. Come on, kamera. Mä mietin, että joo, tossa lähtee videokuvaus. Joten voitais ottaa vaikka vähän klippejä tällä. Onko se oikeasti automaattinen sammutin? Vai mitä? Otetaan klippejä. Nonni. Mä nyt testaan tätä kameraa. Tää tosiaan kuvaa 1080p ja pitäisi olla 60 fps, mutta mitä mä tuolta katoin, niin tää oli 30 ainakin vielä. Ja joo, tuntuu, että helpottaa munkin kuvaamista ja laatu on ehkä vähän parempaa. Tietenkin noin kasvon värit on tämmöset keltaiset tällä hetkellä, mutta mä toivon mukaan saan ne luonnollisesti asetuksista vaihdettua. Mutta mun pitää varmaan ottaa tonne ulos vielä jotain kontaktia ja muutakin. Joten nähdään. Nonni,
lähdettiin ulos. Ja nyt on käytössä videokuva 1080 ja 60 fps. Mulla tosiaan tossa otin erikseen jonkun automaattitilan, joten se on vähän erilaista videoa, mutta tää on 60 fps. Erittäin hyvä laatusta videota. Ja tää vlogaaminen tällä niin pitää harjoitella. Tää on vähän erikoisempaa. Ja ehkä harjoitus ehkä tekee mestarin vielä. Ja muuta. Mutta napsitaan nyt vähän valokuvia. Nonni. Ollaan otettu parit valokuvat ja tuolla on joku treenit menossa, niin voidaan vähän katsoa, mitä sieltä löytyy. Okei. Siellä pitäisi joku olla. Siellä on jotain tyyppejä. Hyvä kamerazoomi. Toimii ainakin hyvin. Jos me jotain huomataan tästä kamerasta, niin tässä on paljon paremmat kaikki jutut, eli kuvausjutut. Ja tää saa paljon parempaa matskua. Ja ehkä toi lippa vähän estää ton tuulen kuulumistakin, mutta kyllä mä uskon, että saadaan erittäin hyvät vlogailut aikaiseksi ainakin tällä kameralla, että 60 fps ja kääntyvä näyttö, niin voidaan vaikka saman tien lähteä tänne metsämaailmoihin ja katsoa, mitä sieltä löytyy. Tarkentaisitko, please? Lehtiä. Tää on nyt tämmöstä kameran testailua. Elikkä katsotaan vakautukset ja muut. Hyvin toimii. Ainakin pitäisi toimia. Sitten lippa vaan tuolta ja takaisin meitsiin. Canon PowerShot SX730 on mun mielestä hyvä kamera. Niin kuin ainakin kevyt, koska ei mulla ole varaa mihinkään muuhun kameraan. Ja tätä videoeditoidessa niin varmaan menee aikaa. Mutta tää on hyvä matkakamera. Ja tällä kyllä tullaan kuvaamaan tästä lähtien videoita. Joten muista pysyä mukana ja seurata mua täällä YouTubessa. Ja toivon mukaan mun editori jaksaa pyörittää näitäkin videoita. Mutta palataan sisälle takas. Nonni, siellä on sit otettu valokuvia ja kaikkea muutakin, joten mun aika on vielä tehdä loppusilaus tälle videolle, eli lähtee tallentaa Canonin traileri teitä varten, hyvät katsojat, ja sitten vielä parit muut jutut kirjoittaa ja lukee enkusanaarikokeeseen. Joten lopetellaan koivun juurelle. Olemme koivun luona. Kiitti, että katsoit tämän videon. Nähdään ensi videossa. Se on moikka moi!